kaikki. Toinen viikko. Tänään on keskiviikko. Toinen moka. Voi patti. Ei hyvää päivää. Mä unohin hakea 2 tyyppiä hotellilta. Eli mä lähdin liian myöhään liikkeelle. Toinen virhe. Palo. Vitsi miten pitikin sattua taas. Tässä tällä lakisääteisellä. Lakisääteisellä. Ei kerrota kellekään, että missä tämä kamera tällä hetkellä oleilee. Se on nimittäin hyvin huterasti tuommoisen vanhan puun varressa kiinni. Pomoille terveisiä. Ja täällä on nämä... Ups. Aina on vissiin hyvä saa pelata pesäpalloa. Mä en tiedä, sitä ei varmaan näy kameralle, mutta kaikki vaatteet on ihan litimärkiä. Siis ihan litimärkiä. Mä menen kuva Ilves VPS-peliin ja mä sain just äsken hakea tästä tällaisen ihan upouuden Kian. Siis damn! Kia! Sportage! Ihan hullu! Tää on punainen ja tää kiiltää ja... Tää ajaa aika... Tällä ajaa niinku ihan törkeä hienoa. En mä pysty kuvailla. Tää on niinku liian vaikea kuvailla. Tää on niin hyvä auto. Tää on niin hullu auto. Tsiikatkaa nyt. Tässä ei edes niinku... Tässä ei oo... Näettekö se ton? Näettekö tän? Tässä ei oo avainta, vaan sä käynnistät tää auton tälleen. Venä mä näytän. Tässä kytki pohjaa ja sitten käynnistää. Wow! Ihan hullu. Joo, mut kuitenkin mä lähden nyt tonne Tampereelle päin ajamaan, niin nähdään. Juuri kun olen lähdössä, niin tietokone tässä jumittaa. Eli saa nähdä nyt, mihin aikaan mä pääsen lähteä täältä. Meillähän on siis sopimukset kirjoitettu, että mitään ei saa julkaista täältä kuvauspaikalta. Ei mitään. No. Laitoin sitten videon Instagramiin lyhkäsen pätkän. Virhe. Yksi avustaja oli julkaissut videon tästä samasta kohdasta Instagramiin. Ja mä ajattelin, että mulla on kans ihan kiva video tästä kohtauksesta. Mä voisin kans vähän mainostaa tätä elokuvaa. Mä lähetin tekstiviestin yhdelle työntekijälle. Kysyin. Laitoin sen videon siihen ja sanoin, että voinko julkaista. Mä päivän nukuin. Sitten mä heräsin, katsoin viestiä. Siinä luki, että ei saa. Että älä laita Instagramiin. No mä olin sen laittanut jo. Heti melkein sen perään tulee soitto. Matias, laitoitko videon Instagramiin? Mä laitoin. Monelta. Kauan ehti olla siellä. Kuinka moni siellä mennään? Sitten mä olin silleen, että... Ei vitsi! Kuvitelkaa tilanne, kun te selitätte jotain asiaa ja haluaisitte, että se menee kaikille perille. Ja te näette, kuinka yksi lapsi metästää jotain ötökkää maasta, toinen lapsi kaivaa hiekkaa housuista ja kolmannen lapsella on silmä sen juomapullossa ja se puhuu kovaa ääneen, että hänellä on kärpänen siellä juomapullossa. Se on sellaista sinkoilua paikasta toiseen, kun se ikäjakauma on tosi laaja. Tämä on ensimmäinen päivä. Täällä oli mun ensimmäinen kuva, jonka mä otin ja lisäsin Porijatsin Instagramiin ja sillä on 304 tykkäystä. Enemmän tykkäyksiä kuin semmoisessa Porijatsin kuvassa, jossa on vauva. Joten aika iso juttu, että voittaa vauvan. Lauri, joka oli Kiialta kaveri, niin jos se katsoo tämän videon, niin se voi vähän olla silleen, jävä, söit meidän autos. Burgeri! Niin ei saa tehdä. Niin mä sit pitää. Yeah. Hyvä ruoka ja parempi mieli. Se on tää mäkkäri. Näyttää muuten ihan hirveen pahalta. Hyi että. Mutta hyvä se on silti. Kyllä on muuten hyvä. Noniin. Nyt lähtee kuulkaa. Nyt lähtee se kuuluisa vlogioras moodi päälle. Pakko vlogata tänään hyvin. Huhu. Yes. No niin.
Nonni. Jopa partiolaisen suuntavaista voi pettää. Huolellisuutta. Hyvä minä. Rikki meni. Neljäs päivä töissä. Ja ajoin kolarin. Ottakaa mallia.